Kyllä, mutta ei makeaa maahan täydeltä. Yhtiö on tavattavasti seuraavan kerran jossain muualla. Nyt kansalaiset, lämpimästi tervetuloa Ankarokkiin. Päivästä on tulossa naurettavan kuuma, joten muistakaa huoltaa itseänne ja oikeasti nauttia nesteitä niin, ettei te tipu tänne sitten lämpöhalvauksen lyöminä. Tämän johdosta muistutan, että vesipisteet ovat molemmin puolin lavaa. Ne on ilmaisesti teidän käytössänne ja mä toivon, että te muistatte sen tällaisena päivänä, että 2-3 litraa vettä ei oikeasti ole liioittelua festivaalipäivän mittaan. Ja jos teille sattuu jotain hassua täällä, toivotaan, että ei, mutta jos, niin ensiapupiste löytyy tuosta portteja vastapäätä. Sieltä voi käydä sitten hakemassa apua ja neuvoa, jos ongelmia ilmenee. Jos minkäännäköistä häiriötä tulee, järjestyshenkilökunta on pukeutunut iloisin neonkeltaisiin tai oransseihin huomioliiveihin. Ja heidän puolensa voitte kääntyä, jos mitään ongelmaa ilmenee. Samoin sellainen seikka, että tämä festivaali on kuitenkin yhteinen effortti. Yhtyeet ja heidän tekninen henkilökuntansa vastaavat siitä, että meillä on musiikkia. Festivaalin tekninen henkilökunta vastaa siitä, että meillä on sille puitteet. Ja te kansalaiset vastaatte siitä, että festari pysyy siistinä. Joten älkää roskatko, vaan käyttäkää näitä roska-astioita, joita alueelle on sangen liberaalisti kylvetty. Sillä tavoin kaikilla on viihtyisämpää ja ennen kaikkea kukaan ei liukastu puolikkaaseen kebabiin ja taita niskojaan. Joten käyttäydytään ihmisiksi, ollaan kilttejä kaikille ja pidetään festivaali siistinä. Häiritsevän hyvännäköisten artistien kavalkaadi Ankarokin sunnuntaissa jatkuu Jenni Vartiaisen muodossa Korsolavalla. Ja sit saadaan vähän Kouvostoliiton voimaa tälle lauteelle 3 vartin kuluttua, kun tuleen astuu viikate. Nauttikaa hyvästä festivaalipäivästä!